Tervetuloa uuden videon pariin. Mä ollaan tällä hetkellä Ylläksellä. Me tultiin tänne maanantai-iltana ja mä käytiin eilen Levillä pyörimässä. Aika sumuinen ja käytiin huipullakin katsomassa, jos näkis maisemia. Mä aloitan tähän pyörimään vähän kuvitusta, mitä me eilen kaikkea tehtiin. Ja tervetuloa seuraamaan tätä meidän viikkoa, mitä me päästään tässä oikein tekemään ja mitä tullaan tekemään. Täällä on nytkin oikein kiva ilma ja mukavan rauhallista, kun me ollaan vähän sesongin ulkopuolella nyt pyörimässä täällä ja on ihmisiä paljon vähemmän. Ruskan puolesta me ollaan vähän myöhässä, kun on lehtiä kerännyt tippumaan jo, mutta ei se haittaa. Me käytiin syömässä myös pannukakkutalolla pannareita ja ne oli ihan älyttömän hyviä. En niin kuin käsitä, kun on överipommeja. Kuvataan vähän maisema. Kuvia tuolla menee porojakin tuolla kaukana. On kyllä kivan rauhaisaa kulkea täällä. Ei oo paljon ihmisiä eikä liian kylmä. Mennäänkö me nyt niin kuin oikealle? Jatketaan Palkaskeron kierrokselle. Suuri osa kulkee tonne Taivaskeron kierrokselle. Että meillä on ihan private reissu tulossa varmaan tässä näin. Mikä on vaan hyvä asia. Mitä rauhallisempaa saa kulkea, niin sen kivempi. Tuo aurinko saisi vaan tulla tuolta esiin. Vähän lämmittää tätä ilmaa. Jos nyt niinku ollaan ymmärretty, niin me ollaan etenemässä tuonne noin huipulle. Tää on vähän ehkä liian helppoa polkua, mihin on tottunut viimeisimmän Norja-reissun jälkeen. Tää on ehkä vähän niinku jopa ikävää, että nämä polut on nykyään tämmösiä. Menee semmonen fiilis kulkea näissä. Mut pikkasen makeeta. Katsotaan vaan, päästään vähän pienemmälle polulle, mikä on ihan kiva. Tämmöisessä on kivempi kulkea. Vähän on niinku punertavaa vielä näkyvillä, mutta niin heikosti. Maaruskakin on mennyt jo omia menojaan. Nyt tuntuu vähän jo tuulikin tässä näin, kun pieni sivutuuli. Ja mitä korkeammalle mennään, niin sitä kovemmalta se alkaa tuntumaan. Joka on makeampaa, mitä ylemmässä tullaan tässä näin. Alkaa näkymään enemmän sitä punertavaakin nyt maaruskaan. Peli ei olekaan ehkä niin menetetty. Nyt täytyy mennä läpi poroaitasta. Muista aina sulkeakin näistä kiinni takaisin. No. Oho. Nyt lähti jyrkäksi vähän ihan yhtäkkiä. Tähän me ollaan totuttu. Se on kiva kulkea. Vähän tutumpaa maastoa. Ai että, on kaunista. Nyt vois ottaa niinku vähän valokuvia.
kätevät tämmöiset kuvaushanskat. Tää on näppärää, kun näissä saa sormenpäät auki ja saat hyvän otteen kamerasta ja saat sormet vapaaksi niin kameran näppäimille, niin todella kätsyy. Lämpöistä ainakin näin syksyllä. Et toki sitten en tiedä, kun talvi, että alkaa paleltamaan sormia. Alkaa olla sillä jo kylmät tuuli, tuli pakko heittää huppukin päähän. Nyt on jo niinku maastokin paljon hankalampaa. Nyt on oikeasti katsomaan mihin astuun. Täytyy varmaan kohta pitää joku evästaukokin, ettei ihan tuolla huipulla söisi. Niin vielä kun ei on niin kova tuuli. Jatketaan matkaa. No vau, mitkä maisemat täältä oikein aukeaa ja on tuulikin sen mukana. Huhhuh. Nyt on nättiä. Vähän kuvata kuvia tässä näin, niin nähdään vähän paremmin millainen tää maisema oikein on. Täällä on niin kova tuuli, että tää kamerakaan ei pysy paikallaan tässä gimbaalissa. Katsotaan. Uusi päivä, uusi retki. Ollaan kävelemässä Varkaankurun kodalle tässä näin. Ja siitä lähdetään keskisellä ajan kierrokselle sitten etenemään. Let's go! Katsotaan millainen reissu tästä oikein on tulossa. Hauskaa, kun täällä on enemmän maaruskaa mitä aikaisemmalla retkellä. Meidän aurinko on taas olla pilven takana. Kyllä se yrittää saada kurkkia, mutta ei se oikein tuu esiin. Tää reitti on noin 12 kilsaa pitkä ja tää kiertää ton keskisen lain ympäri. Eli kyseessä on rengasreitti. Täällä on aika samalla ilma mitä eilenkin. Kylmä viileä tuuli ja on pari astetta lämmintä. Voi olla taas, että huipulla ei voi kuvata ollenkaan. Tai mitä korkeammalle päästään. Se on niin hauska, miten täällä on ihan erilainen luonto kumminkin. Mutta ei ole päässyt kokemaan lehtiä missään puissa. Ruskan värit on vähän kadonnut, on vaan maaruskaa jäljellä. Mutta on näissä joku oma viehätys kumminkin näissä puissa, vaikka niissä ei ole lehtiä. Niin jotenkin niin mielenkiintoisen näköisiä, kun on käkkäröitä. Tuli hauskan näköinen puu vastaan.
On aika erikoinen. Tää on niinku kiehtovaa täällä. Oli se kyllä hassu. Miten se on mennyt niinku noin alaspäin ja ihan vänkärällä. Täytyy kyllä ottaa varmaan valokuvasta puusta. Matka jatkuu. Etsitään lisää hienoja kuvattavia kohteita. Mä en tiedä mikä kiinnostus noihin puihin niinku on, mutta ne vaan on mielenkiintoisia. Tää on niinku tosi kuvauksellinen ympäristö. Että tää niinku laittaa luovuuden ajattelemaan kaikkea, mitä vois kuvata. Ja näähän retket on tämmösiä niinku, miten mä näen valokuvaajan silmin kaikki paikat ja asiat. Et mä en knoppitietoja heitä, se ei ole mun tyyliä, mutta niin, mä haluan nähdä ja näyttää teille, miten mä näen asiat ja koen. Ja silloin se on niinku mun näköinen ja sit se on osa mua. Se jos joku on mun näköistä tarinankerrontaa. Tällä puolen tunturi on ihan kauniit värit. Kyllä kelpaa. On taas melkoinen tuuli, että tullut pikkasen korkeammalle, niin tuulikin on yltynyt. Siinä on taas hauska käkkäräpuu. Mielenkiintoinen. On täällä kaunista. Nyt näkyy kauas. Todella kauas. Jotta maisemapuukuva. Katsotaan millainen otosto oikein tulee. Ei täällä tuule ollenkaan, ihan pikku tuuli vaan. Oikein kiva syksyinen ilma. Mikäs täällä on? Voiko edes sanoa, että tuulee? Lämmin täällä on. Aletaan olemaan kohta tämän matkan korkeammalla huipulla ja tossa äsken tosiaan jo pysähyttiin vähän grillaamaan makkaraa. Oli kyllä kiva notski kohta, mutta vähän tuuli kyllä, että oli vähän
huono siinä grillailla, mutta saatiin vähän maggaraa. Pieni tuuli on, mutta ei se haittaa. Onhan täällä kaunista, katsokaa. Se oli hauska, kun siinä tuli kuukkeleitakin pyörimään siihen notskipaikalleen. Mä kuvasin paljon valokuvia tuossa matkalla. Täällä on ollut vähän videointi huonoa, kun tuulee niin valtavasti ja tää kylmyys on syönyt vähän akkuja laitteista, niin ei ole voinut videoida. Niin saatte vähän kuvia, millaista täällä on ollut ja minkälainen tää reitti on ollut kulkea. Tää on ihan mielenkiintoista nyt taas tämmöstä rakka-aluetta, missä on polku sitten tehty pyöräilijöitä varten. Niin tää on muuten kyllä aika rakkamaista polkua pääsääntöisesti. Ei vasta yhtään, ei. Helppoa kulkea. Mikäs tässä? Ui, perhana. Kyllä vastustaa. Ainakin yksi tavoite on nyt saatu tältä reissulta ja nähty aurinkoa. Meillä on vielä toivona nähdä revontulia, mutta saa nähdä mitä tapahtuu. Täytyy toivoa, että näkee revontulia. Se olisi kyllä semmonen asia, mitä mä haluaisin kokea Lapin reissuissa. Päästä kuvaamaan kunnolla revontulia ja nähdä niitä oikeasti kunnolla. Sekä ne hanska tänne on jäänyt, niin sillä on varmaan tullut kylmä. Kun näitte, niin pyöräilijöitä täällä on aika paljon. Niitä pitää aina väistellä ja tein joudu alle aika kovaa välillä. On se varmaan ihan mielenkiintoista pyöräillä tämmöisiä reittejä, mutta jotenkin vaan se maisema vilisee silmissä ja sit sä et se vaan menee ohite. Mä en tiedä, onko se nyt mitään kivaa. En tiedä. Selkeästi sitä tykätään tehdä täällä. Ei siinä. Vois kuvata taas vähän maisemia, niin katsotaan millaisia valokuvia oikein tulee. Kokeillaan. Hyvin tässä ollaan jaksettu, kun tää on aika rankkaa kulkea vastatulta kohti, aika jyrkkää ylämäkeä. Pikkuhiljaa. Mä en tiedä miten tää tulee tähän videolle tää tuuli ja kuuluuko puhe ollenkaan, mutta yritetään ainakin höpöttää. Maisemat on ainakin kohdilla. Ei haittaa yhtään. Ensin voi kärsiä kulkea tätä ylämäkeä pitkin ja sitten kun alkaa vastustaa liikaa, niin kääntyy vaan ympäri ja ihailla maisemia. Semmonen kärsimystä ja nautintoa tää reissu. Ai että. Kuvaa tulee. Täällä yritetään somettaa selkeästi. Makeeta matskua tulee puhelimellakin. Ja mäkin kuvaan puhelimella. Hehe. Kyllä loppupeleissä, että tarviiko puhelinta, tai tarviiko kunnon kameraa enää peruskuvaamiseen? Jos halutaan kuvata oikeastaan muotokuvaa tai kaukana jotakin maisemaa, niin kyllä tarvitsee kunnon järkkäriä. Puhelimella saa semmosia perushyviä kuvia ja videokuvaa. No joo, tässä on semmonen pieni tuuli tässä näin vaan. Ei tässä sen kummosempaa.
alkaa olla ihan hienot maisematkin pikkuhiljaa. Että tuossa lopussa, vaikka kävellään tämmöstä huoltotietä, niin toi on hieno miten tuntureihin tulee noin auringonloiste, kun se kauniisti maalaa noin muodot. Tähän on hyvä lopettaa reissumme. Näin voimakasta tuulta en oo kyllä kokenut missään aikaisemmin, että eteenpäin kulkeminenkin on näin haastavaa. Toi oli todella voimakas. Onneksi kerkettiin näkemään tällä lyhyellä reissulla myös revontuliakin ja tämä kaunis auringonpaiste. Kiitos kun jaksat katsoa videon tänne asti. Paina tykkäys ja tilaa kanava. Nähdään taas uuden videon parissa.